Urheilunurkan liikkuva kamera on saapunut tänne Punavuoren kadun 42. Tänne avataan ensi viikolla Jujukas Store. Käydään kurkkaamassa vähän, että mitä tuolta sisältä oikeasti löytyy. Juuso Tileus, aukaisetko meille hiukan näitä lajeja, veikki ja kaitti? Joo, eli leijalautailu suomeksi ja kitesurfing, kiteboarding, niin mihin se perustuu ihan täysin tuuleen. Ja se menee tuulen voimalla, voit mennä tuolla merellä, jossa käytät tämmöistä niin veikkityylistä lautaa, eli tämmöinen pieni lauta, millä sä pääset menemään meren päällä. Ja talvella voi käyttää sitten ihan tämmöistä lumilautaa taikka skimboja. Ja sitten toi veikki, miten se eroaa taas tähän, sehän ei perustu tuuleen ollenkaan. Se on lähtösi venenperässä, eli venenperässä on köysi ja mennään siellä, eli on niin vesihiihto, yksi muodoista on tämä wakeboarding. Ja nykyään mikä siinä on tosi iso juttu on tullut nuo kaapeliparkit. Eli kaapeliparkit mahdollistaa sen, että jokainen pystyy harrastamaan tosi lähellä keskustoja edullisesti. Kuitenkin jos miettii veikkiä, niin vene maksaa jo investointeja tosi paljon ja polttoaineet. Ja nämä on nyt tosi kovassa nosteessa Suomessa. Että kaapeliparkkien määrä on tuplaantunut vuosittain. Käytännössä viimeiset pari vuotta. Miten sun oma tie on kulkenut tähän lajin pariin? Mistä olet saanut tällaisen inspiksen ja mitä kautta löysit tämän lajin? Varmaan se hyvä ystävä kerran Tampereella ohjasi, mutta hän oli harrastanut jo pitkän aikaa. Sitten mentiin yksi päivä jäällä, sanoi, että lähden messiin, että lähdetään kokeilemaan tämän mun lajin. Mä lähdin mukaan ja lähdin testailemaan vähän ja mä menin heittämään ihan kaikki kamat naulaan. En varmaan enää tee koskaan. Sitten sanoin viimeisen kerran, että okei, no tuu vielä kerran, että hän nyt vielä rohkaisee, että nyt kerran kokeilet vielä ja sitten lähdetään menee. Sitten se lähtikin menee sujuu hyvin ja lähdin just sinä vuonna opiskelemaan vielä tonne Espanjaan ja sattumoisin meni sinne, niin kaittirannat oli lähellä ja sitten innostui siitä ja rupesin tekemään kaittia. Ja siitä se on niin lähtenyt käytännössä liikkeelle. Minkälaista harrastekuntaa nämä lajit pitää sisällään? Että onko nuorta vanhaa vai? Se on nämähän tosi nuorekkaita lajia. Nämä miettii vaikka kiteboarding, wakeboarding. Siinä mielessä näin montaa kymmentä vuotta ollut olemassakaan. Ja Suomessa kaitin puolessa on tosi laaja kirjo. On ihan nuoria ja on sitten tosi vanhojakin tai vanhempia, 60-vuotiaitakin näkee rannoilla. Eli se on tosi värikäs se kirjo ja näkee. Ja veikissä tietysti sama juttu, mutta siihen nyt on tullut enemmän nuoria, eli tämmöiset lumilautailijat, skeittaajat innostuu myös siitä hommasta, että kuitenkin kaapeliparkit mahdollistaa, että pystyt menemään treenailemaan milloin vaan. Ja niitä on ympäri Suomen maata. Voi sanoa, että tosi monipuolisesti jengi vetää. Ei ole mitään, ei tarvitse katsoa ikää eikä koko. Viime vuonna ylitit Suomenlahden kaitilla ennätysaikaan. Kerropa meille vähän siitä tarinasta, siitä alusta ja synnystä ja sitten lopusta. Joo, hommahan lähti liikkeelle vuosittain näihin aikoihin suurin piirtein keväällä. Ja ollut aina semmoinen tavallaan halu tehdä jotain tuommoista ylitystä. Ja yksi tietysti merkittävä tekijä oli toi Richard Bransonin Englin kanalin ylitys aikoinaan. Hän rikkoi siinä ennätyksiä ja siitä sitten tietysti inspiroituneena olisi jotain kivaa tehdä vastaavanlaista. Ja nyt sattui hyvin, että DNA oli tekemässä tämän tyyppistä juttua, että ne halusi jotain vähän erilaista ja me sotuttiin just oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, jolloin sitten tämmöinen mahdollisuus tarjoutui ja lähtiin messiin. Ja silloin tehtiin sitten lokakuussa 7. päivä, muistaakseni oli se H-hetki, venattiin 2 kuukautta tuulia, sattui hyvät tuulet, voimakkuus tuulen suunta ja sitten tehtiin maailmanennätys Suomenlahdella. Eli vedettiin Tallinnasta Helsinkiin. Onko taskut tyhjennetty tempuista vai onko uusia tempauksia tulossa? Ainahan niitä keksitään, ei se tuo homma lopu. Että totta kai pitää mieli virkeänä ja joka päivä kelailee ja miettii juttuja mitä voisi tehdä ja on niitä ihan lukemattomia videoita. Lähinnä sitä vaan, että on oikea ajoitus ja muuta, että ei tätä tähän jää. Me ollaan nyt täällä liikkeessä, ensi viikolla on täällä avajaiset. Joo. Minkälaiset odotukset avajaisista? No joo, ihan hauskaa. Ei oikeastaan tosi hyvällä fiiliksellä, että tämmöistä kauppaa Punavuoressa nyt ollaan tosiaan ja kaitti veikkikauppaa suoranaisesti ei ole ollut sellaista, mikä on pelkästään näihin spesialisoitunut. Ja me nyt tehdään tämmöinen eka kertaa ja tässä samassa yhteydessä on meillä toimisto ja showroom, että
Tää on tosi hyvä kompo ja saa nähdä miten lähtee. Et totta kai lait on marginaalisia vielä, mutta tästä ne kasvaa eteenpäin. Niin, eli kilpailutilanne toisin sanottuna Helsingissä on otollinen, jos vaan saadaan ihmiset tänne liikenteeseen. Joo, onhan täällä kauppoja ja on niin kuin me tehdään yhteistyötä monen kanssa. Mutta tää nyt suoranaisesti tää nyt ei siinä mielessä kilpailu, kun me ollaan maahantuojan roolissa myös, niin me halutaan, että on tarjolla monipuolista välinettä näille nimenomaan näille harrastajille. Että sitten ei jää kiinni siitä, että ole välineitä. Joo. Lähdetään tällaisiin muutamaan nopeaan kysymykseen. Elikkä nyt tulee sellaista pientä... Tämä on se jännä paikka. Tämä on se jännä paikka. Elikkä mitä tulee mieleen, tai kumpi? Veikki vai Leija? Leija. Rock, reggae. Oho. Ei vitsi, pitääkö valita molemmista? Jompikumpi. No mennään nyt siihen reggaen puolelle. Blondi, brunet. Ei vitsi. Sanotakaa blondi, niin mennään blondille. Kesä, talvi. Kesä. Arki, haaste. Haaste. No hyvä. Saatiin se haaste sieltä, niin mennään saman tien. Elikkä meidän tämä oma tiimi tässä niin on tapana, että kun käydään näitä juttuja tekemässä, niin aina haastetaan. Meillä olisi tänään sulle tällainen pieni noin 5 minuutin haaste tässä tilassa, sen verran aukastaan. Jes, kuulostaa hyvältä. No totta kai. Tää näin. Toi näyttää tolta. Takakontti. Oho, täällä on hieno nappisysteemi. Oi. Mä en oo sitten Ruotsi. Suomi voittaa. Aikaa kova. Tästä tulee hyvä juttu. Noniin. Valmista. Sieltä laidasta. Oi. Ei, nyt on kyllä Ruotsi meidän hyökkää. 5, 4, 4 lauo, Helminen lauo siihen Karloon. 1, aika. Hyvä. Ensimmäinen erä takaisin. Tähän voisi kääntyä vähän sun puolelle. Kyllä. Ja valmista. Oho, kato! Oli puolellinen tuomari vielä paikalla. Nyt lähtee tosta. Ruotsi 1-0! Ai. Oli kyllä pieni tuurimaali kieltämä. Meni tosta oman puolelle. Ainahan noin. Ainahan on ruotsalaiset. Menee. Kato! 2-0! Nyt Katastrofi! Niin taistelu on tauonnut. 2-0 tuli meikäläiselle takkiin. Minkälaista vastahaastetta tähän paikkaan, kun vastahaaste oli, missä meikäläinen pääsee hakemaan revanssi? Totta kai. Vastahaastena. Kerran näin hyvä peli oli ja Ruotsi nyt vähän pyöritti. Toivottavasti ei MM-kisossa pyöritä, niin mennään oikein Leijaa tuohon rantaan. Se on mun mielestä hyvä. Se on sovittu. No niin, mennään sillä. Yes. Yes.